Tässä videossa kerrotaan työsopimukseen liittyvistä perusasioista ja työsopimuksen tekemisestä Pro-työturvapalvelun avulla. Jokainen meistä joutuu elämänsä aikana tekemään erilaisia sopimuksia, työsopimuksia jopa useita, ja se on taloudellisesti yksi niistä kaikkein tärkeimmistä. Liian usein niitä tehdään suullisesti, huolimattomasti, kiireessä tai tärkeitä tietoja puuttuu. Jälkikäteen ei enää muisteta, mitä on sovittu, tai tulkinnat sovitusta eroavat osapuolten kesken hyvinkin paljon. Työnantaja on tällöin monesti alakynnessä, kun asioista aletaan riitelemään. Korvaussummat voivat olla hyvin korkeita, jopa kohtalokkaita pienelle yritykselle. Työsopimus tulisi tehdä asianmukaisesti, huolellisesti ja kirjallisesti. Useimmille meistä on tarjottu etenkin työuran alkuvaiheessa määräaikaista työsopimusta. Siihen on voinut olla perusteltu syy ja moni on jossakin elämäntilanteessa saattanut halutakin sellaisen. Niiden kanssa tulee olla kuitenkin varovainen. Huono tai lainvastainen sopimus voi tulla työnantajalle kalliiksi tai se voi muuttua toistaiseksi voimassa olevaksi alkuperäisestä tarkoituksesta huolimatta. Työsopimuksessa voidaan sopia myös koeajasta. Koeaika voi olla enintään 6 kuukautta tai jos työsuhde on määräaikainen ja kestoltaan alle 12 kuukautta, enintään puolet työsopimuksen kestosta. Tarkastathan, ettei sovellettavassa työehtosopimuksessa ole sovittu koeajan lyhyemmästä enimmäiskestosta. Työnantajana on syytä seurata lainsäädännön muutoksia, koska niitä tulee aika ajoin ja niiden vaikutus voi olla merkittävä. Vanhentunut mututieto voi tulla kalliiksi. Suosittelemme juristin käyttöä epävarmassa tilanteessa. Kohtuullinen korvaus hyvistä neuvoista ja palveluista voi olla loistava sijoitus. Tässä on listattu muutamia neuvoja suurimpien virheiden välttämiseksi. Erilaiset työnantajajärjestöt ja ammattiliitot tarjoavat jäsenille juridista apua ja neuvoja ongelmatilanteissa. Kannattaa kysyä ja tarkistaa asioita ennen kuin tekee tyhmyyksiä, olipa sitten työnantaja tai työntekijä. Hyvä työsopimus on turvallinen asiakirja molemmille. Lopuksi vielä tiivistettynä, mitä laki sanoo työsopimuksista. Asia ei ole ihan niin helppo, että sopimusta kannattaisi tehdä kiireessä ja etenkään lukematta. Seuraavaksi siirrymme Pro-työturvapalveluun ja katsomme, kuinka sen avulla voidaan luoda työsopimus. Olemme suunnitelleet juristin avustuksella ja asiantuntemuksella useimmille toimialoille hyvin soveltuvan työsopimuksen. Siinä on heti alusta asti hyviä käytännön ohjeita ja neuvoja, joihin kannattaa tutustua klikkaamalla Näytä ohje-nappia. Näitä ohjeita on lisätty tärkeimpiin kohtiin pitkin sopimuspohjaa. Tutustu ensin koko sopimuslomakkeeseen ja aloita sitten täyttämällä jokainen tarvittava kohta tunnollisesti. Vain hyvin ja ajatuksella täytetty työsopimus on turvallinen sekä työntekijälle että erityisesti työnantajalle. Huonoja työsopimuksia tehdään aivan liian paljon. Yleensä syynä on kiire, huolimattomuus tai ymmärtämättömyys asian vakavuudesta. Nopeasti huitaistu, vaillinainen tai jopa laiton sopimus voi tulla todella kalliiksi työnantajalle. Riitatilanteessa puhutaan helposti 5-numeroisesta rahasummasta. Tyypillinen virhe lienee kiireessä tehty puutteellinen sopimus, joka olisi voitu tehdä kunnolla rauhallisesti ja tunnollisesti täyttäen kohta kohdalta. Jos alkuun merkitään työntekijän perustietoja ja sitten pompitaan loppua kohti täyttämättä tai miettimättä kaikkia kohtia, niin sopimuksesta ei voi tulla hyvää ja turvallista. Muistakaa allekirjoittaa 2 samansisältöistä sopimusta, kummallekin osapuolelle omansa. Tämän jälkeen sopimus on hyvä tallettaa turvalliseen paikkaan tai toimittaa sovittujen ohjeiden mukaisesti esimerkiksi henkilöstöhallintoon. Kiitos mielenkiinnosta.